Tervetuloa kaikille tutustumaan Pohjois-Savon yhteiskoulun lukioon näin nauhoitteen kautta. Meillä on tänä vuonna ollut useitakin eri esittelytilaisuuksia ja siinä vaiheessa, kun tämä nauhoite julkaistaan, niin on vielä yksi jäljellä tiistaina 7. helmikuuta kello 13.30. Tervetuloa, jos pääsette paikan päälle. Mutta tämä nauhoite on nimenomaan teille, teitä varten, joilla ei ole ollut mahdollisuus paikan päälle osallistua, niin tällä nauhoitteella esittelemme koulua ja kerromme hauperiaatteista ja näin poispäin. Nauhoite on verraten pitkä. Tuolta alhaalta voit selata, mennä eteenpäin, näet sieltä väliotsikoita, mitä missäkin kohdassa käsitellään. Ja sieltä voit etsiä sitten toivomisen kohtia. Jos olet nähnyt viimevuotisen nauhoitteen, niin tämä on hyvin pitkälle samankaltainen. Toki päivämäärät on nyt päivitetty ja näin poispäin. Mutta ehkäpä tähän alkuun muutama ihan yleinen sana Pohjois-Savon yhteiskoulusta. Tämä on 66-vuotias koulu, joka aikanaan perustettiin alueen asukkaille ja sitten noin 31 vuoden jälkeen, niin siitä lähtien tämä koulu on ollut voimakkaasti urheilu- ja matematiikkaan opetustaan painottava koulu. Meidän hallintomalli on yksityinen koulu ja näitä kouluja, yksityisiä kouluja Helsingissä on varsin paljon. Itse näin ehkä parempi sana kuvaamaan tuota hallintomallia. Jopa 40% lukiolaisista Helsingissä käy tämän tyyppisiä kouluja. Kouluja toki mennään yleisten opetussuunnitelmien mukaan ja ei tietenkään mitään lukukausimaksuja ja näin poispäin. Mutta tämä nopea päätöksentekokoneisto täällä, joten päästään vaikuttamaan omiin asioihin, niin se on ehkä se tämän jutun paras puoli jutun juoni, miksi opettajatkin sitoutuu pitkäksi aikaa tänne. Kouluun, jotka tulee, niin tuppaa tänne myös jäämään. Se, että pitääkö huomenna nostaa pallo vai harppi vai voiko ostaa useammankin pallon, niin ne päätökset voidaan tehdä nopeasti. Meillä on siis urheilu- ja yleislukio, ja ennen kuin mä tarkemmin menen tuonne sisältöihin, niin oleellista on sisäistää se, että ei niin, että urheilijat kulkisivat tuolla ja yleislukion väki tuolla ja noissa kaksi eri porukkaa. Ei. Yksi yhteinen Pohjois-Savon yhteiskoulun lukio, missä opiskellaan yhdessä nämä molemmat linjat sekaisin. Ja sitten kun urheilijat lähtee treeneihin, niin yleislukion porukat jatkaa muiden opintojen parissa. Ehkäpä ihan alkuun, niin kurkataan kouluun vähän tuolta kotisivujenkin kautta, niin sieltä niitä asioita löytyy, mitä mä en tässä kaikkea tuu pälättäneeksi, niin katsotaanpa kotisivuja hetkisen. Ja tässä ollaan meidän koulun etusivulla. Sieltä tosiaan selailemalla kyllä löytää paljon asioita, eli tuosta jos scrollataan pääsivua alaspäin, niin täältä löytyy meidän uutisia, mitä on viime aikoina tapahtunut ja kaikkikin uutiset, kun katsotaan, niin sieltä löytyy meidän esimerkiksi juhlien nauhoitteita. Tuossa on viimeksi ollut joulujuhla ja syksyn ylioppilasjuhla. Ja täältä kun selailet, niin näet vähän tarkemmin, että mikä koululla jutujuoni on. Tätä pääsivua, jos mennään pikkusen tuonne alaspäin, niin samalla kun siellä löytyy ajankohtaiset tapahtumat, niin sitten sieltä löytyy myös urheilutapahtumia, urheilutuloksia. On tämmöinen kuukauden urheilijapalsta, jossa on nyt viimeksi ollut joukkuevoimistelija Tiara Reyes, kuukauden urheilija, ja täältä voit häneen tutustua, ja sitten voit tutustua vaikka kaikkiin kuukauden urheilijoihin vuosien varrella. Näet sieltä, ehkä löydät sinullekin tuttuja urheilijoita. Niitä on vuodesta toiseen paljon ollut, ja kun täällä katsotaan, me aloitettiin tämä palsta tuolla 2017, niin siellä ensimmäinen kuukauden urheilija on ollut Emil Ruusuvuori, tennispelaaja, ja siitä eteenpäin heitä on siellä esiin nostettu. Vaikka tuolla on tuommoisia todella kovia tekijöitä nyt myöhemmin urallaan olevia, niin toivottavasti tämä ei johda harhaa, että kaikkien täytyisi olla jotain mestareita tänne tullessaan. Ei suinkaan, mutta täällä on mahdollisuus kohti unelmia kulkea ja sun tarinasi voi olla juuri sun oman näköisesi tarina.
Sitten jos hypätään vielä tähän pääsivulle ja mennään tuosta vaikka klikataan lukio ja sitä scrollataan alaspäin, niin täältä löytyy näitä hakemiseen liittyviä asioita. Ja sitten täältä alhaalta löytyy meidän opsit, löytyy meidän lukion esite, vaikkapa tuosta. Ja tätäkin reittiä pitkin voi sitten lähteä katsomaan kouluun liittyviä asioita. Tätä lukion esitettä voit muuten tilatakin koululta, jos haluat. Täältä löytyy meidän ainevalintakortti, opintotarjot ja niin edelleen. Ja tuosta hae opiskelemaan palstalta löytyy sitten näistä asioista hyvin monet, mistä tänään puhun. Kerrotaan meidän haun yksityiskohtia ja niin poispäin. Näihin asioihin tällä tallenteella tarkemmin vielä palaan. Semmoisen ehkä tässä kohdassa, kun nyt tällä hakusivulla ollaan, niin palaan myöhemmin siihen, että meille hakiessa, paitsi että tehdään opintopolussa haut, niin pitäisi täyttää tämmöinen PHYK:n oma sähköinen lomake. Se näkyy tuossa. Avaan sen nyt tässä samalla. Siis pitää täyttää tietysti opintopojen kaikki kuviot, mutta meillä ei ole erikseen niin sanottua ainevalintakorttia, eli kuitenkin haluamme, että tämä sähköinen lomake täytetään ja se klikataan tuosta auki. Tullaan Vilman näköiselle sivulle. Ensimmäinen visainen tehtävä, haetko yläasteelle vai lukioon? Suosittelisin ehkä tässä vaiheessa lukioon. Klikkaa tuota plussaa. Se heittää sen tuonne yläkulmaan ostoskoriin. Sieltä ilmoittaudut, hakeudut, hyväksyt tuosta noin tietosuojajutut. Ja tänne toivotaan, että sä täytät tietyt perusasiat, sun taustatiedot. Ja tämän hetken keskiarvo, toki keskiarvo, millä paikkoja jaetaan, niin määräytyy sitten kevään keskiarvon mukaan. Alustavasti tänne, että mitä kieliä sä ajattelit lukea, että ei ole millään lailla sitova, mutta alustavasti näin, onko pitkä ja lyhyttä matematiikkaa ja niin edelleen. Ja täällä me toivotaan, että kaikki sun 7 hakutoivetta näkyisi tässä, me tiedetään, mikä sun suunnitelma on. Ja haetko ensisijaisesti urheilu- vai yleislinjalle, ja täällä kysytään sitten päälajin seuraaja, sivulajin seuraaja, sitten kysytään vielä julkaisulupa, saako tulokset julkaista kotisivulla sinun puolestasi, eli hyväksyttyjen nimet. Tämmöinen hyvin yksinkertainen, siinä se oli kokonaisuudessaan. Tullaan vielä tähän pääsivulle ja tässä tuot löytyy meidän sosiaalisen median kuvio. Meillä on aktiivinen sosiaalinen media, sieltä sä voit käydä katsomassa vaikka Instan kautta, että mitä viimeksi on tapahtunut. Paljon siellä on urheilujuttuja ja sitten muitakin kuvioita. Tuossa yksi kuukauden urheilija Oona Sevenius teki juuri sopimuksen Inter Milanin jalkapalloseuraa ja niin poispäin. Sieltä sä voit tapahtumia seurailla toiveidesi mukaan. Samaten sieltä Facebookin ja Twitterin kautta. Ja tuosta jos YouTubeen mennään, niin siellä näet sitten vähän meidän YouTube-videoita. No katsotaan vaikka tästä. Ensimmäinen lähti meidän etusivun minuutin pätkä, niin mennään sen mukaan tunneliin. Siinä yleisiä tunnelmia ja täällä on aika paljon, jos sä haluat miettiä, että mikä tämä koulu on, niin käy siellä vähän vanhoja tansseja katsomassa ja tosiaan noita juhlia, mistä mä oon puhunut ja sitten meillä on aktiivinen musiikkitoiminta,
bändikatselmuksia vuosien varrelta, siinäkin on hyviä tallenteita ja niitä kannattaa seurailla. Että täällä on aika paljon materiaalia, jos haluat miettiä, että olisiko se Poisaka-yhteiskoulu nimenomaan sinun koulusi. Ja yhden mä haluan tuosta vielä pyöräyttää. Tuossa on tuo hymy huulessa, mutta täysillä se on meidän slogan. Tämä on meidän musiikkivideo, joka me tehtiin, kun koulu täytti 60 vuotta. Me tehtiin koulusta musiikkivideo ja tämmöinen kannustuskappale. Katsotaan te se, ennen kuin lähdetään vähän semmoiseen kovempaan faktaan meidän lukiosta. Kaikki henkilöt, jotka vilahtaa tuolla videolla, niin ovat joko koulun nykyisiä tai entisiä Pohjois-Savon yhteiskouluoppilaita. Sano, että pysty olemaan niitä haluu nyt. Nie pue vihreät eikä tajuu mitä tajuu. Hyt, sydäntä asennet valmiina mennään. Kehää kun tää jengi on taustalla pelkää enää. Onko sit vuosika neljä erää. Täällä ei yksikään puukotta selkään ketään. Mitä ikin koulusta tai kentällä tehdä. Niin sä duunataan hymyille tehkää perä. Jos luulit et tiedät et tiedä älä luule. Kun kuulit sen tiedät et tiedä täällä kuule. Tää päätökseen täältä tuli sovitaan. Pidä huolen hyppiää historiaa. Sä tiedät mitä tapahtuu. Laitetaan homma käyntiin. Aina lasissa on sata kuin. Me mennään hymy huulestu täysin. Mitä vaan voi tapahtuu. Kun me laitetaan homma käyntiin. Aina lasissa on sata kuin. Täällä mennään hymy huulestu täysin. Yeah. Reppaatte pykkimään, niin sä teet enkaatte tyylillä. Sekä koulun penkille kentillä, etkä luovuta etsit hellekää. Ja heti ykköstunnet ja käytkiin täällä. Sä vedät hymy huules mun täysillä. Sekä sä kuljet vain tietäs, etkä sä luule vaan tiedät. Eiks näin? Kyllä me logossa jo tiedetään. Et kukin puolella nurmikko on vihreämpää. Ja kun peli poikki viheltää, meist jokainen on winner tää. Sä tiedät mitä tapahtuu, kun me laitetaan homma käyntiin. Aina lasissa on sata kuin. Me mennään hymy huulestu täysin. Mitä vaan voi tapahtuu. Kun me laitetaan homma käyntiin. Aina lasissa on sata kuin. Täällä mennään hymy huulestu täysin. Jokainen täällä ansaitsee fanfaari. Jokainen täällä kasvaa sankaris. Jokainen mitä vaan voi tapahtuu, kun me laitetaan homma käyntiin. Aina lasissa on sata kuun, täällä mennään hymy huules, mut täysin. Hymy huulessa, mut täysillä. Näin, siinäpä se toi hymy huulessa, mutta täysillä, niin se on kyllä se meidän slogan, jota me koitetaan täällä arjessa noudattaa tuota mottoa. Tarkoittaa sitä, että kun jotain tehdään kunnolla, ei olla tekevinä, oli sitten kysymys opiskelusta tai urheilusta. Ja kuitenkin vaikkakin lukio on hyvinkin haastavampi paikka opiskella kuin peruskoulu, vaativampi paikka, niin koitetaan luonnehtia olosuhteet sellaiseksi, että aamuisin tuolta portista on kiva tulla kouluun ja vanne ei kiristäisi päätä. Eli kyllä meidän mielestä lukionkäyntivaiheessakin koulunkäynnistä saa ihan nauttiakin. Katsotaan sitten vähän tarkemmin faktoja Pohjois-Savon yhteiskoulun lukiosta. Eli meillä todellakin on urheilulukio ja yleislukio. Ja niin kuin jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin kuitenkin yksi yhteinen lukio, jos porukat menee paljon sekaisin. Kun laitetaan vuosi käyntiin ykkösellä, niin pari ensimmäistä jaksoa tehdään teille kiinteät lukujärjestykset.
ja ohjausryhmät menee ihan aakkosten mukaisesti riippumatta siitä, oletko urheilu- vai yleispuolella. Eli näin kaikki tullaan tutuksi toisillemme ja sotketaan vähän porukkaa. Yleislukion puolella aloituspaikkoja on 40 ja sinnehän vaikuttaa valintaan ainoastaan se kevään päättötodistuksen keskiarvo, ei mikään muu. Eli nyt vielä loppukirit tähän kevääseen, emme huules mut täysillä opiskelle, niin saat sitten sinulle kuuluvat arvosanat. Meillä keskiarvon rajan nousi mun mielestä vähän liiankin korkealle peräti tuonne 9-17 asti, joka näin rehtorin näkövinkkelistä on kyllä vähän turhankin korkea keskiarvoraja. Yleensä se on jäänyt meille siellä pikkusen alle 9. En muuten ole tainnut missään vaiheessa esitellä itseäni, vaan Tuomas Raja. Mä oon Pohjois-Savon yhteiskoulun rehtori ja johdattelen teitä tässä eteenpäin asioissa. Hyvä, että tuli edes tässä vaiheessa esille tämä asia. Urheilupuolella sitten aloituspaikkoja on noin 80 ja siellä puolet pisteistä tulee ihan puhtaasti keskiarvon perusteella. Toinen puoli tulee sitten niin sanottujen urheilupisteiden ja koulukohtaisten pisteiden perusteella, maksimisis 20 pistettä. Me palaamme tuolla haun yksityiskohdissa vähän tarkemmin vielä tähän pisteytykseen ja siihen, mistä pisteet koostuu ja näin poispäin. Yleistä lukio-opiskelusta, niin lukiohan on sellainen paikka, jossa kaikissa eri lukioissa ne pakolliset opinnot on ihan samoja. Se on 2/3 siitä koko kouluajasta. Ja sitten se viimeinen 1/3 on se, millä sitten katsotaan, että minkä näköiseksi itse kukin opintonsa sitten haluaa muodostaa. Eli painottaako enemmän kieliä, painottaako enemmän matemaattisia aineisiin, ottaako taitoja, taideaineita, ottaako reaaliaineita enemmän, ottaako sitä urheilua enemmän. Tässä kohdassa on jo tuon, että meillä kun on urheiluerityinen koulutustehtävä, niin meillä on mahdollisuus sitten halutessaan urheilijoiden jättää jonkun verran myös pakollisia opintoja pois, jotta siitä arjesta tulisi joustavampi ja luontevampi ja ei väsy iskisi liikaa päälle. Mutta noin muuten meilläkin on monenlaista opiskelijaa, eli monilla toki se urheilu on isossa roolissa, mutta ei suinkaan kaikilla, eli voit painottaa mihin tahansa opintoja, siis se on se yleinen lukio-opiskelun pelin henki. Uusi oppivelvollisuuslaki teitä ohjaa, eli luonnollisesti meilläkin saat oman tietokoneen ja niin edelleen. Jos kouluun luonehdin, niin meillä on hyvä lukio. Hyvät opettajat, hyvä ilmapiiri, niin kuin mä äsken tuota slogania jo tuossa avasin hyvin huolessa, mutta täysillä. Meillä on meidän omalla yläasteella urheilupainotuksen ohella myös matematiikkapainotus ja me ollaan myös lukiossa haluttu erityisesti panostaa matematiikkaan. Eli jos sä haluat ottaa paljon matemaattisia opintoja, niin meillä saat kyllä ottaa niitä niin paljon, että varmasti jo ähkykin tulee. Tuossa mainitut L-kerhot on sellaisille opiskelijoille, jotka on erityisen hyviä matematiikassa ja sitten vähän pienemmissä porukoissa ratkaistaan niitä ylioppilaskokeiden vaativimpiakin tehtäviä, että voisi saada niin hyvän arvosanan itse kukin kuin mahdollista. Meillä tuossa mainitaan Amika ravintola, se on nykyään nimeltään tuo ruokapalveluiden tuottajan Compass Group ja meillä on hyvää ruokaa, se on tärkeä osa koulunkäyntiä, siihen halutaan panostaa paljon. Meillä on mahdollisuus myös iltapäiväruokailuun, eli sitten kun lähdet päivän muihin haasteisiin, niin tarvitse mennä kauppaan ostamaan mitään hölmöä, vaan voit tuolta Amikasta hyvin edulliseen pari euron hintaan, niin ostaa toisen lämpimän aterian ja näin jaksat sitten treeneissä tai päivän muissa haasteissa, jos niin haluat. Diplomit on tuossa esitelty, meillä on niitä paljon. Jos sä tiedät jatkossa, mikä susta tulee niin sanotusti isona
tai mitä niin sanotusti, jos tiedät tulevat jatko-toiveet, niin silloin noista diplomien suorittamisesta saattaa olla sulle hyötyä hyvinkin, hyvinkin paljon ja mietin niitä silloin. No, etäopiskeluista mä en teille nykyiselle viittisi liikaa puhua, kun te olette koronan vuoksi joutuneet etäille jo ihan liiankin kanssa, mutta toki meillä sitten lukiossa mahdollisuus, jos sulla on leirityksiä tai muita poissaoloja paljon, niin osittain hoitaa myös eri vaihtoehtojen kautta opintoja etänäkin, joko meidän yksityiskoulujen verkkolukion kautta tai tuommoisen urheilulukion yhteisen alustan tai Helsingin kaupungin verkkolukion kautta. Sitten tuossa mainitaan sporttituki. Se on erikseen semmoinen tuen muoto, että silloin jos joudut olemaan paljon matkoilla, niin täällä on sitten vartavasti henkilöitä opinto-ohjaajienkin tukena, jotka katsoo, että saat asiat suunniteltu oikein hyvin sun opiskelujen suhteen. Tänne on hyvät liikenneyhteydet. Tuossa ihan koulun kulmalla niin Raidejokeri tekee jo koeajoja, eli se hyvin linkittää sitten Itä- ja Länsi-Helsingin ja tässä on lähellä Huopalahden ja Pohjois-Haikan juna-asemat. Sitten toisaalta tulee 40 tuohon ihan kulmalle ja muita busseja tuohon Taalia-aukiolle lähelle. Ja sitten toisaalta Hämeenlinnan väylä on tuossa hyvin lähellä. Eli monesta suunnasta tänne on hyvä tulla tai sitten jatkaa päivän muihin haasteisiin päivän päättyessä. Tässä on joitakin yleisiä poimintoja meidän opinnoista. Mä en nyt käy jokaista seikkaperäisesti tuosta läpi, että millaisia opintoja voi ottaa ohjelmaansa tämän meidän esitteen, jonka voi siis tilata koululta tai tämä löytyy sieltä kotisivujen kautta, voi klikkailla sen sieltä auki. Tämän esitteen kolmossivulta on tarkemmin luonnehdittu ihan jokaisen opiskelijan kannalta meidän opiskelusisältöjä. Mä puhun siitä urheilusta myöhemmin tarkemmin, mutta nämä tässä mainitut kurssit on kenen tahansa valittavia kursseja, mitä tähän dialekki on näytetty, niin opintomatkat ulkomaille tai äidinkielen erikoisopinnot tai psyykkiset valmentautumiset, yrittäjyyskurssit, mediakurssit ja äsken vihjasin aktiiviset musiikkitoiminnasta, bändikursseja, studiotekniikkaa ja urheiluun liittyviä kursseja tälläkin dialla sitten vielä erikseen. Urheilijan ruokavalio, urheilu ensimmäisenä ammattina, kansainvälistä keittiötä löytyy, kielten kuvataiteen yhdistelmäkursseja ulkomaille, Barcelona ja Pariisi on ollut meillä noissa hyvin usein kohteena. Retkeilemäänkin tosiaan halutessasi pääset ja toi poldattu juttu minusta on tärkeä asia. Eli meillä on paljon kertauskursseja ja abikursseja, sit kun tiedät mitä aiot kirjoittaa, niin voit kerrata sitä lukio-oppimäärää. Mutta tosiaan tämä esite, sä voit tilata lukiohaku@phyk.fi, voit tilata tai katsoa tuolta netin kautta, sieltä se sähköisestikin aukeaa. Niin täällä kolmossivulla oli näistä yleisiä poimintoja opinnoista. Sitten tässä on meidän kielitarjonta. Kaikessa yksinkertaisuudessaan se on tuossa. Jos sulla nyt on ollut joku muu A-kieli, niin sitä A-kieliä päivittäin vaihtamalla se onnistuu ja ei mitään ongelmaa sen suhteen. Ja joskus kirjoitetaan harvinaisempiakin kieliä, vaikka Venäjää, Italiaa, Portugalia, mutta ne ei toki meidän omalla opintotarjottimilla ole nuo kurssit, mutta että lukio-opiskeluvaiheessa voi noita opintoja ikään kuin hankkia, tuoda muitakin reittejä pitkin, tai sitten jos sun äidinkieli on vaikka joku harvinaisempi kieli, niin ihan rehtorin päätöksellä voi ylioppilaskirjoituksiin osallistua sitten niissä harvinaisemmissa kielissä. Tässä dialla on kerrottu meidän oppilashuoltoryhmästä, me panostetaan siihen paljon, sitä johtaa vararehtori. Meillä on täällä päätoimiset terveydenhoitaja, erityisopettaja, koulukuraattori, koulupsykologi, opoja 2,5 kappaletta. Meillä on oma fysioterapeutti ja avustushenkilökuntaa sit myös paljon. Eli tukitoimia löytyy ihan mukavasti. Tässä nyt sitten hyvinkin oleellinen dia, niin kuin varmaan tämän asian jo tiedätte, niin on yhteensä 7 hakuvaihtoehtoa, mihin voit hakea yhteishaussa. Ja sehän on verraten paljon. Hae kohti unelmaas. Sä voit saada vaan yhden paikan, eli pistä sinne kärkeen sellaista hakuvaihtoehtoa, mihin sä kaikkein eniten haluat. Ja hakuhan tapahtuu nyt sähköisesti opintopolussa, opintopolku.fi, kokonaisuudessaan sähköisesti.
Hyvin tärkeää on huomata se, että meidän lukioon sä voit hakea halutessasi kaksikin kertaa. Sä voit hakea sieltä urheilupuolen kautta, sä voit hakea yleispuolen kautta. Eli kaksikin kertaa, jos tämä PHYK tuntuu sinusta omalta koululta. Meillä on paljon sellaisia opiskelijoita, jotka on hyvällä keskiarvolla tulleet sieltä yleispuolen kautta sisään ja ovat sitten osoittaneet meidän valmentajille hyvää asennetta urheiluvalmennuksessa ja tavoitteissaan ja halussaan kehittyä ja ovat päässeet ihan kaikilla herkuilla, kaikilla eduilla sinne urheilulukion toimintaan mukaan. Eli jos tuntuu, että jos ei vaikka ne urheilupisteet, joista mä kohta puhun vähän tarkemmin, riittäisi, niin kannattaa laittaa kahteenkin kertaa PHYK sekä urheilu- että yleislukio tai sitten jompikumpi toki niinkin voi hakea. Tänä vuonna ei tuossa haussa ole lainkaan enää mitään semmoisia lippuja, lappuja, lausuntoja valmentajilta, lausuntoja liikunnanopettajilta, niin kuin joskus on ollut, vaan ainoastaan semmoiset urheilijan lisäkysymykset tuolla opintopolussa. Niiden huolellinen täyttäminen on tässä hakuprosessissa tärkeää niille, jotka urheilupuolelle hakevat. Mä palaan tuohonkin vielä vähän myöhemmin siellä haun yksityiskohdissa. Mä haluan näyttää teille, mistä ne löytyy ja mikä niissä on oleellista. Se on hyvin tärkeä osa tätä hakua. Sinne voi laittaa esimerkiksi ne valmentajan yhteystiedot ja se on tärkeä homma. Sitten mä tuossa jo alkupuolella näytin meidän oman sähköisen taustatietolomakkeen, joka löytyy sieltä kotisivujen kautta. Se tulee täyttää haet sitten yleispuolelle tai urheilupuolelle. Meillä ei ole siis erikseen mitään ainevalintakorttia, niin kuin joissakin lukioissa on. Sitten seuraavaksi katsotaan pikkusen sitä urheilutoimintaa vähän tarkemmin, mitä se pohjoisyhteiskoulussa tarkoittaa. Meillä on lukioissa menossa nyt jo 35. vuosi, eli ihan eilen ei ole keksitty tätä kuviota, vaan ollaan pitkään tehty ja vuosi vuodelta koitetaan tehdä siitä entistä parempi kuvio. Me ollaan niin sanotusti virallinen urheilulukio, meillä on opetusministeri päätöksellä valtakunnallinen urheilun erityinen koulutustehtävä. Ja tuo lupa uusittiin tuossa 5 vuotta sitten, sitä aina aika ajoin tarkastellaan ja oltiin tosi tyytyväisiä, että luvan uusimisen yhteydessä meidät rankattiin erittäin hyvin, todettiin, että meillä on erinomaiset edellytykset tämän urheilulukion pitoon. Eli tuossa kun näkyy noita lukuja 1/7/15, niin me ollaan yksi 15 suomalaista erityistehtävän saaneista urheilulukioista, joita pääkaupunkiseudulla on 3. On meidän yhteistyökoulu Mäkelärinteen lukio ja sitten ruotsinkielisten Brandon Gymnasium. Toi 7 tuossa diassa tarkoittaa sitä, että tässä viimeisimmässä arvioinnissa niin sanottuun urheilulukioiden ykköskoriin sijoitettiin 7 lukioa, jossa oli Helsingistä 2, eli me ja Mäkelärinne, Pohjois-Aika ja Mäkelärinne, ja sitten oli Turun Kerttulin lukio, Oulun Kastelin lukio, Sammon Tampereen urheilulukio, ja sitten Talvilajien Vuokatin urheilulukio, ja sitten vielä Kuortaneen urheilulukio. Oltiin tosi tyytyväisiä, että näin. Hienosti katsottiin, että me tätä hommaa hoidetaan. Ja tämmöiset tässä näkyvät valinnat vuoden urheiluoppilaitoksissa tuntuu meistä tietysti hienoa. Tässä nyt kiteytettynä se urheilulukioiden toiminta-ajatus, että opiskelu ja urheilu täydentäisi mahdollisimman sujuvasti toisiaan. Se on se kaksoisura, urheilun ja opiskelun kaksoisura, se jutun juoni. Et sitten kun sä kirjoitat ylioppilaaksi, voit olla tyytyväinen sun opiskelusaavutuksiin ja voit olla tyytyväinen siihen, kuinka hyvin olet urheilussa edennyt. Me toimitaan hyvin oleellisena osana pääkaupunkiseudun urheiluakatemiaa, tuolta taitaa olla siihen liittyviä logoja tuolla mun selän takanakin. Ja pääkaupunkiseudun urheiluakatemia on eri urheiluoppilaitosten ja lajiliittojen ja olympiakomitean muodostama verkosto, missä on paljon sitten myös tukipalvelujen tuojia tätä kaksoisuraa tukemassa. Joskus on muuten joku kysynyt, että mikä ero on Mäkelärinteellä ja Pohjois-Aika yhteiskoululla. Sanoisin, että kauneus on katsojan silmässä, eli molemmilla on tuo urheilu erityinen koulutustehtävä ja molemmat on paljon panostanut
panostanut tähän toimintaan runsaan kurssimäärän muodossa ja näiden tukipalvelujen muodossa ja niin poispäin tuon pääkaupunkiseudun urheiluakatemian toiminnan alla. Eli hyvin samanlaista toimintaa molemmissa hyvissä kouluissa. Liikunnan toimintaperiaatteista sen verran, että meidän urheilu yläasteella monipuolisuus on valttia ja sitten lukiossa jo enemmän panostetaan siihen oman lajin valmentautumiseen. Toki monipuolisuus on edelleen tärkeä, se on aina läpi uran tärkeä, että huolehtii monipuolisesti treenistään. Mutta että lukiossa valmentaudutaan tehokkaasti, että osa saattaa valita kyllä muuten vaan välillä raskaiden lukio-opintojen vastapainoksi liikuntakursseja, mutta se varsinainen urheilulukiotoiminta on sitä valmennustoimintaa. Että tässä näkyvät kurssit on kenen tahansa meillä poimittavissa niin yleislukion kuin urheilulukion puolelta. Eli monia vaihtoehtoja on kelle tahansa poimittavissa tämän listan mukaisesti. Vanha tanssi totta kai, mutta sitten on talviliikuntakurssia pohjoiseen ja golfin green cardin ja erä- ja retkeilytaitokursseja ja näin poispäin. Tämä on meidän vastaus siihen, että lukiossa on pakollisia, opintoja on hyvinkin vähän, eli vanhan laskukaavan mukaan nostaa 2 kurssia 4 opintopisteen verran, ja se on minun mielestä kyllä kansanterveyden katastrofi, jos niin vähän liikutaan, eli tässä on meidän vastaus tuohon haasteeseen. Tässä on sitten kuvattu sitä varsinaista urheilulukion valmennustoimintaa, mitä se kaiken kaikkiaan tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että lukion aikana voit saada 24-36 opintopistettä urheilun valmennukseen osallistumalla. Joissain tapauksissa vielä enemmän, jopa 50 opintopistettä hyvin harvinaisissa tapauksissa, mutta yleensä se on tuosta 24-36. Ennen puhuttiin kursseista, silloin noita kursseita saattoi saada 1/2 tuosta, eli nyt kun puhutaan opintopisteistä, niin 2 opintopistettä vastaa 1 kurssia, eli lukio-oppimäärähän tällä hetkellä on 150 opintopistettä, vanhan laskun kaavan mukaan 75 kurssia. Meillä tuo harjoittelu se tapahtuu pääsääntöisesti 3 aamuna viikossa pääkaupunkiseudun eri harjoituspaikoilla. Mutta toki joissain lajeissa niitä harjoituksia on useampia ja ne harjoitukset osuvat sitten eri kohtaankin päivää, mutta pääsääntöisesti näin. Meillä on tässä, kun puhuin äsken liikenneyhteyksistä, niin Pirkkola on tosi ihan meidän vieressä. Se on meidän päätukikohta, Taliurheilupuisto lähellä, Oulunkylän urheilupuisto, Ruskeasuon, Arena Center, Töölön tilat, eläintarhan kenttä ja Töölön pallokentän tilat, Laajasuota, Lassila ja niin edelleen. Niin edelleen on, mutta kyllä tuo Pirkkola, se on se meidän keskuspaikka. Se on tuosta ihan kävelymatkan päässä tuo Hämeenlinnan tie ali. Se on se meidän päätukikohta. Eli siellä on vaikka mitkä suorituspaikat, sieltä löytyy uimahallia ja löytyy yleisurheilukenttä, joka iloksemme tullaan peruskorjaamaan hyvin pikaisesti, toivottavasti jo ensi kesänä. Ja sitten sinne on juuri valmistunut 2 uutta jäähallia. Ja siellähän keskuspuiston tilat sinällään on meidän käytettävissä reenimahdollisuuksina. Ja sieltä löytyy tekonurmet ja näin poispäin. Mutta sitten ennen kaikkea sieltä löytyy tämmöinen uusi urheiluhalli. Siitä Pirkkola uimahallin vierestä, jossa meidän koulu päivisin toimii sen pääkäyttäjänä. Eli se halli on meidän käytössä 8-16. Se halli sisältää useita palvelusaleja, sisältää juoksusuoran, sisältää kuntosaleja, taitosaleja, voimisteluja, tanssisaleja ja niin edelleen. Se on meidän tärkeä tukikohta ja voitaisiin oikeastaan käydä pistäytymässä siellä hallissa tässä välissä. Pirkkola urheilupuisto on Pohjois-Savon yhteiskoulun urheilutoiminnan ehdoton keskuspaikka. Täältä löytyy 2 aivan uutta jäähallia, löytyy tekonurmikentät, yleisurheilukentät, uimahalli
ja tietysti keskuspuisto kaikki ne mahdollisuuksineen. Ja täältä löytyy myös uusi, tuore, 10 000 neliömetri urheiluhalli tuolta takaani. Se on halli, joka on Pohjois-Aikan yhteiskoulun opiskelijoiden käytössä jokaisena arkipäivänä heti aamusta kello 8:00 aina sinne iltapäivään kello 16:00 asti. Lähdetäänpä katsomaan, mitä kaikkea tuolta hallista löytyy. Näin ollaan päästy sisään tänne uuden uutukaiseen Pirkkola-halliin. Täältä löytyy, niin kuin kohta nähdään, useita palvelusaleja. Löytyy juoksusuoraa, kuntosalia, voimistelusalia, tanssisaleja ja niin edelleen. Kyllä täällä kelpaa harjoitella näissä erinomaisen hienoissa tiloissa. Lähdetäänpä kulkemaan kohti hallia eteenpäin tuosta, vaikka ensin toisen kerroksen kautta. Tervetuloa mukaan. Ja tervetuloa meidän koripallon pääsaliin. Siellä näyttäisi nyt olevan lukion poikien harjoituksia käynnissä Martti Kuisman johdolla. Iso tilava sali, joka tarpeen mukaan voidaan jakaa vaikka useampaan lohkoon. Ja sitten tälle puolelle saadaan tuosta katsomo auki sitten, kun vaikka koulujen välisiä kilpailutapahtumia pelataan. Ja tervetuloa meidän toiseen palloilusaliin, missä näköjään onkin käynnissä nyt HBA, Helsinki Basketball Academyn harjoitukset. Siellä maajoukkueen valmentaja Jyri Lohikosken johdolla reenataan. Muitakin valmentajia hänen tukenaan täällä toimii. Iso, laaja sali tämäkin. Ja sitten jos katsotaan tuonne verhojen taakse, niin sieltä avautuu vielä toinen yhtä suuri tila, jota voi käyttää minkä tahansa palloilulajin harrastamiseen. Eli olosuhteet on mukavassa kunnossa. Ja PHYK HPA-koris harjoituksista löytyy ikäluokan maajoukkueen valmentaja ja tämän toiminnan pääjehu Jyri Lohikoski. Miltäs näyttää olosuhteet täällä Pirkkolan uudessa hallissa? No, Pirkkolan hallin uudet olosuhteet on ihan tosi loistavat. Että täällä on hyvä pitää harjoituksia ja puitteet on kunnossa. Ja niin, sieltä pelin tiimellyksestä löytyy HPA, peluri, Olivia, Riska, uusi halli. Onko hyvät tilat? On. Täällä on tosi hyvät kentät, ihan uudet ja kiva treenata, kun on hyvät olosuhteet. Eli kehittyminen on enää vaan itsestä kiinni, eikö niin? Joo. No niin, ei sit muuta kuin kehittymään. Ja sitten tervetuloa meidän kuntosalille. Tämä monipuolinen sali on tehty nimenomaan nuoria urheilijoita ajatellen. Sellaista treeniä, joka tähän ikäluokkaan sopivasti sopii ja tarttuu. Ja tuolta kuntosalin takaa aukeaa sitten meidän juoksusuora eri lajien urheilijoita varten. Yleisurheilijat siellä eniten viihtyy, mutta toki kaikki muutkin. Ja tervetuloa sitten voimistelutiloihin. Yhteistyön kautta niin meidänkin kouluoppilaat pääsee näitä hienoja tiloja käyttämään. Täällä korkeuttakin piisaa ja sali vastaa kyllä voimistelulajien valmennuksiin olosuhteiltaan erinomaisesti. Täältä löytyy taitosali. Kaikille tekee hyvää oman kehon kanssa vähän leikiskellä temppuilla, joko tuossa painimolskilla tai sitten pienten apuvälineiden myötä. Oman kehon hallinta tärkeä. Ja täältä löytyy sitten yksi palvelusali lisää. Jos pelataan salibändiä, futsalia tai käsipalloa, niin se onnistuu hyvin täällä. Tuohon kun laidat laittaa, niin salibändikin toimii. Ja tänne kentän taustalle aukeaa sitten korkeiden voimistelutilojen alue ilmavolttiratoineen, trampoliineineen ja niin poispäin, jossa voi oman kehon hallintaa harjoittaa. Ja tervetuloa sitten tämän hallin padel-osastolle, jossa tämän yrityksen operatiivinen johtaja Sebastian Sorsa meille välillä opettaa tätä lajia.
Sebakin vanha meidän kouluoppilas. Minkälainen laji tämä padel on koululaiselle? Tämä on tosi hyvä laji. Tämä sopii niin lapsille ja vähän varttuneemmillekin aikuisille. Moni sanoi, että tämä on semmoinen laji, mistä on tosi helposti kiinni. Se on ehkä se paras ja yhteisöllinen laji. Ja tätäkin välillä kokeillaan täällä niin Seban kanssa kuin keskenämme. Ja sitten täältä löytyy myös neuvottelutiloja, palaveritiloja, joita voidaan sitten myös opetuksen tukena kouluaineissakin käyttää. Joo, siinä nähty halli on kyllä meille ihan todella hieno ja todella tärkeä. Tuottaa myös sen, että kun eri lajien urheilijat sinne kokoutuu samaan tilaan, niin tulee semmoista lajienkin välistä treeniä ja välillä voidaan hypätä vaikka ihan treenimuodosta toiseen ja vähän sekoitella lajiryhmiäkin. Et se on rikkaus, mitä kouluaamuvalmennuksessa voi hyödyntää. Mut kaiken kaikkiaan siellä näkyy nyt tuolla hallin parissa joidenkin lajien urheilijoita, mutta mitä lajeja täällä sitten on tarjolla, niin meillä on yhteensä 30 eri lajin urheilijoita, taitaa olla mennyt vähän tuo 30 lajin raja jo rikkikin, eli todella monen eri lajin urheilijoita. Hyvin monissa lajeissa meillä on omat kouluvalmennusryhmät ja osassa sitten tehdään yhteistyötä muiden oppilaitosten kanssa ja lajiliittojen kanssa. Pienemmissä lajeissa niin saatetaan olla sitten treenailemassa niin, että sieltä tulee porukat eri kouluista. Kilpailutoiminta meillä on hyvinkin aktiivista. Vaikkakin toki lukiossa mikään koulujen välinen kilpailutoiminta ei missään nimessä ole mikään itsetarkoitus, vaan se on vaan mukava vastapaino arkeen. Välillä saatetaan osallistua koululaisten maailmanmestaruuskilpailuihin jossain lajissa ja ollaan voitettu koululaisten maailmanmestaruuskin tyttöjen futiksessa aikoinaan ja näin poispäin. Ja välillä sitten vaan muihin oudompiin lajeihinkin lähdetään mukaan, mutta se nyt ei ole tämän homman pääasia. Mutta sekään ei ole ainoa sisältö se, että tosiaan reenataan, vaan kaikki tällä dialla näkyvät urheilutukitoimet on tärkeä osa urheilijaksi kasvamista. Eli ravintoon liittyvät asiat, psyykkinen valmennus, lepo, palautuminen, unen merkitys. Se on hyvinkin tärkeä. Sä et nimittäin koskaan kehity itse siinä reenissä, vaan sitten kun sä huilaat ja menet nukkumaan, niin nukkumisen aikana se kunto vasta nousee. Kannattaa mennä ajoissa ottaa heti syvät unet siitä alkuillasta, niin se todellakin auttaa ja sua kehittymään. Meillä on sitten yhteistyö Pihlajalinnan urheilulääkäriaseman kanssa niitä varten, jos ei sulla ole muita tuttuja urheilulääkäripalveluja, niin meidän lukiolaiset pääsee suoraan nopeasti urheilulääkärin vastaanotolle ihan pikareittiä. Toki teidän omien vakuutusten kautta, mutta ei tarvitse lähteä pohtimaan, että mistä mä nyt sitten löytäisin jonkun hyvän tuen ja avun. Meillä on koululla omia fysioterapeutteja, 1,5, yksi päätoiminen ja sitten toinen, joka tekee sen fysioterapityön ohella vähän muutakin. Eli he auttavat sitten ennen kaikkea vammojen ennaltaehkäisyssä tai sitten kuntoutusasioissa ja muussa neuvonnassa. Ja tuosta viimeisestä tämän dian pylpyrästä en välttämättä vielä ole tarkemmin puhunut, mutta saatoin mainita siellä ihan alussa, että mitä tarkoittaa poislukumahdollisuus. Eli jos olet kaiken aikaa valmennustoiminnassa mukana, niin voit halutessasi 16 opintopistettä pakollista kursseista jättää pois. Sitten kun sä tiedät, että noita ja noita aineita mä en aio kirjoittaa, niin mä keskityn vaan niihin kirjoitusaineisiin. Ja tällä poislukumahdollisuudella saat vähän happea sinne sun päiviin ja teet kiireisestä lukiotaipaleesta vähän rauhallisempaa, kuin ei ihan kaikista tarvitse olla mukana. Mutta toki tämä huojennusmahdollisuus kannattaa käyttää vasta siellä ihan lukion loppuvaiheessa. Toiseksi viimeisen palluran mä tuosta unohdin sanoa, että tästäkin saatoin jo puhua aikaisemmin, eli sporttituki ja muut tukitoimet, niin tarkoittaa niitä meidän toisaalta oppilashuoltotukia, mutta sporttituki sitä, että jos sä joudut olemaan paljon pois leirillä joudutaan räätälöimään sulle ohjelmia, niin meillä on sitä varten täällä henkilöt sitten töissä myös. Tuossa näkyy meidän suurimmat lajiryhmät. Oleellista on tässä, kun katsotaan nämä meidän niin sanotut painopistelajit, jotka on tuossa nähtävillä, niin
mikään laji ei ole kuitenkaan väärä. Meillä on yhteensä, niin kuin taisin äsken jo sanoa, 30 lajin urheilijoita ja minkä tahansa lajin urheilija voi Pohjois-Akan yhteiskoulun urheilulukioon hakea. Voisin pikkusen luonehtia eri lajien sisältöä sen verran, että jos me laitetaan tähän meidän valmentajalistaan näkyviin, aika pientä printtiä, mutta kyllä siitä nyt selvän ehkä saa, niin noiden valmentajalistojen kautta ehkä vähän luonehtii, mitä se toiminta on. Mulla itsellä niin sieltä alusta jäi mun esittely tosiaan pois, on Tuomas Rajatan koulun rehtori, niin minulla on yleisurheiluvalmennustausta, mutta kyllä mä näiden rehtorien kiireiden vuoksi niin aika harvoin totuuden nimessä siellä itse valmennustouhuissa mukana olen. Meidän urheilutoiminnasta kokonaisuudessaan vastaa meidän urheiluapulaisrehtori Lea Hakala, joka on koripallokentiltä tuttu, tehnyt pitkän uran siellä, 251 maaottelua, 16 Suomen mestaruutta. Sen lisäksi vielä 5 vuotta ulkomailla ammattilaisena ja hänet on valittu suomalaisen urheilun Hall of Famein. Siinä on merittejä, joilla pääsee vastaamaan tämmöisen urheilukoulun kokonaisuudestaan. Lean tehtävä on paitsi olla mukana myös koripallovalmennuksessa osittain, niin järjestellä tätä koko meidän laajaa urheilutoimintaa. Ja koripallo onkin meidän yksi päälaji, ja tuossa näkyy valmentajia, pitkään listaa ansioituneita valmentajia, ja joskus on joku saattanut erehtyä, että kun puhutaan HBA-toiminnasta, niin se HBA-toiminta on meillä nimenomaan yläasteella, ja sitten lukiopuolella se on Mäkelärinteen lukiossa, mutta meillä kuitenkin on erittäinkin laadukas koripallovalmennustoiminta ja se on yksi seitsemätön päälaji meillä tuossa näkyvien valmentajien johdolla. Ja siellä on ansioituneita valmentajia pitkä lista mukana. Ja toi Pirkkolan halli, missä jo käytiin, niin tarjoaa kyllä siihen valmennukseen erinomaiset olosuhteet. Muista palvelulajeista, niin mainitsen tässä yhteydessä sen, että me tehdään paljon seurayhteistyötä ja sekä ei saisi nyt harhauttaa porukoita, että jos puhutaan jalkapallosta, niin meillä on tiivis seurayhteistyö HJK:n kanssa, osittain myös Käpylän pallon kanssa, mutta kuitenkin minkä tahansa seuran urheilija voi meille hakea. Meillä on nimittäin oma valmennusryhmä sitten muiden lajien urheilijoille kuin äsken mainittujen seurojen urheilijoille. Ja futareita vetää Jaakko Nevalinna, veikkausliigajoukkueiden fyysisenä valmentajana tunnettu niin HJK:sta, SJK:sta, Pietarsaaren Jarosta, eli pitkä tausta sieltä. Juska Savolainen, meidän koulun vanha oppilas, koulun jälkeen teki ammattilaisuran ulkomailla ja pelasi Huuhkajissakin joitakin pelejä ja sitten koulutti itsensä opettajaksi ja on täällä nyt meidän sitten opettaja terveystiedossa ja jalkapallovalmentaja. Niittylän Tommi on ollut mukana fyysisessä valmennuksessa Mika Juhansson veskareiden kanssa ja Päivi Lehto tyttöjen puolella. Ja Päivi Lehto on nimenomaan se valmentaja, joka aikanaan tytöt valmensi Ranskassa myös koululaisten maailmanmestaruuteen. Jääkiekko vähän vastaavasti kuin jalkapallo siinä suhteessa, että meillä on jääkiekossa seurayhteistyö Jokereiden ja IFK:n kanssa, jolloin mennään niin sanotusti yhden valmennuksen mallilla niiden seurojen aamureeneihin ja porukat tulee sinne eri kouluista. Mutta tässäkään ei kannata mennä vipuun, että meillä on toimintaa ihan kaikkien seurojen pelaajille. Meidän koulun omat jäät tuossa Pirkkolan jäähallissa, niin ne on suunnattu muiden seurojen pelaajille ja siellä vetovastuussa on eteläisen alueen aluevalmentaja Jääkiekkoliitosta Pyry Lukkarilla ja Teemu Poussa, Tomi Stolhammar siellä apuna ja veskareiden kanssa Antti Heikkinen ja Juha Starkkikin siellä pyörii. Pirkkolan jäähallit siinä käytössä. Niin futiksessa toki Talin jalkapallohallitus lähellä, Pirkkolan tekonurmet, Töölön kentät vähän vaihdellen kausiajasta riippuen. Mutta tässäkin on siis sekä meidän omat ryhmät että sitten nuo seurayhteistyön kuviot. Sitten jos puhutaan salibändistä, siinä on Eräviikingeistä tuttuja ja maajoukkueen valmennuksesta tuttuja kovaluokan valmentajia. Vaikka kaikki tulee Eräviikingeistä, niin meillä ei suinkaan tarvitse kuulua nimenomaan tuohon Eräviikingien seuraan. Voi tulla mistä tahansa seurasta. Meillä on vaan tämä valmentajayhteistyö koordinoitu yhdessä Eräviikingien kanssa. Sitten siellä on luistelua. Taitoluistelu sellainen laji, jossa Merja Huttunen vetää koulun jäitä.
Mutta sä voit käydä myös sun oman valmentajasi jäillä tai niin sanotulla maajoukkueen jäillä, riippuen vähän mikä se sun taso on. Mietitään yhdessä valmentajan kanssa se fiksusti. Muodostelmaluistelussa Henrikka Latva, Niina Sansun vetää noita aamujäitä tuossa Pirkkolan hallella. Ja sieltä voi tulla mistä tahansa seurasta. Siellä ei niitä omia läpimenoja, jos on muita kuvioita treenata niin kuin joukkueen kannalta, vaan siellä treenaillaan teidän henkilökohtaisia ominaisuuksia. Jääpallo, Esa Määttä, Tero Määttälä, Ogeli on tuossa lähellä. Joukkueen voimistelu, uusi halli tarjoaa erinomaiset mahdollisuudet. Valmennusvastuussa Hanna ja Timo Korjus. Yleisurheilu, se on se mun laji. Mä en siellä kyllä kovin usein ole, mutta Jenna Lauki ja Jyväskylän kenttäurheilijoiden lahja meille, niin vetää nykyään Helsingin kisaveikoistoimia ja johtaa sitä valmennusta. Mietitään teidän henkilökohtaisen valmentajan kanssa, että miten ne aamuvalmennukset on järkevintä hoitaa. Vaikka mainitsin tuon seurankin tuossa, niin minkä tahansa seuran urheilijat on tervetulleita. Hila-Elina Hamström, yksi meidän pääliikunnan opettajista, on lentopallokentiltä tuttuja lentopalloilijoita. Lentopallo on suunnitelmissa nostaa vielä roolia jatkossa Pohjois-Aikan yhteiskoulussa. Matti Virtanen siellä ringetessä, Saku Siivonen, meidän tennispelaajia, koordinoi. Tennis on oikeinkin iso laji meillä ja niin edelleen. Siellä on nämä fyssareiden nimet mainittu ja kerrottu, että seura- ja urheayhteistyön kautta myös paljon muita valmentajia. Jos sinun lajisi ei tässä erikseen esitelty, se saattaa kuulua niin sanotusti yksilöllisen valmennuksen lajiryhmään, jossa vähän harvinaisempien lajiryhmien urheilija treenailee yhdessä fyysisiin ominaisuuksiin ja näin poispäin. Mutta teille on mahdollisuus junailla myös niitä henkilökohtaisia oman lajin treenejä yhdessä teidän seuravalmentajien kanssa ja näin poispäin. Eli korostan sitä, että mikään laji ei ole väärä. Vaikkapa uinti, tuossa on Pirkkola uimahalli vieressä ja mietitään, että Kalle Mäkinen täältä viime keväänä lakin sai ja niin poispäin. Vesiurheilijoita kai sen niin voisi sanoa, on myös monien muiden ohella. Eli laaja kirjo, kysy tarvittaisiin koulut lisää, jos haluat nimenomaan sun lajin asioita selvitellä. Sitten välillä vähän valokuvien kautta tarinaa. Miksi haluan tänne kuvan näyttää, niin se johtuu siitä, että tuossa tunnette ehkä tuon Pytynsön NHL Stanley Cupin voittopokaali. Ja miksi halusin se teille näyttää, niin halusin kertoa sen, että me ei kyllä tiedetä tässä vaiheessa teidän uraa, että kenestä teistä tulee kovaa, nimittäin Antti Niemi, joka tuossa tuon pytyn meille koululle ihaltavaksi toi, niin oli yläasteella vielä meidän liikuntamatematiikkaluokalla koulujoukkueen kolmosmaalivahti. Lukiossa sitten jo kakkosmaalivahti, eli pääsi avaamaan pelaajille sitä luukkua ja täyttelemään juomapulloja ja näin poispäin. Ja sitten kuitenkin muutama vuosi sen jälkeen hän tuon NHL Stanley Cupin voittopokaali meille tuli, eli toi tänne näytille. Eli vaikea on ennustaa vielä ysiluokkalaisista, kenestä tulee kova. Siksi haluttaisiin tarjota tämä mahdollisuus kohti unelmia edetä mahdollisimman monelle. Antti oli kyllä harjoituksissa yleensä aina ensimmäinen jäällä ja viimeinen jäällä, niin sen perusteella ehkä olisi saattanut veikatakin, mutta en osannut minäkään arvata, mutta näin siinä vaan kävi. Tämä kuva puolestaan on sieltä koululaisten maailmanmestaruusjuhlista Ranskasta, kun PHK voitti sitten paikallisen ranskalaisen koulun loppuottelussa. Ja ilo oli ylimmillään. Rehtorikin taisi mennä ihan sekaisin siitä hommasta. Tuossa keskellä Pytyn kanssa on Emman Uutinen, joka tunnetaan niin jääkiekkokentiltä kuin jalkapallokentiltä. Ja Emma ehkä luonteva tuohon kuvan sen takia, että Emma omalta osaltaan kertoo siitä, että tämä kuva kertoo siitä, että meiltä myös monet lähtee jatkamaan urheilun parissa. Esimerkiksi Yhdysvaltoihin stipendiaatiksi, mihin Emmakin on mennyt, niin meillä on yhteyksiä ja mahdollisuus tukea sellaisessakin toiminnassa. Välillä sitten haastetaan naapurikouluun jossain vähän lepposimmissakin lajeissa. Tässä on ollut kuplafutismatsi Mäkelän rinnettä vastaan ja kaikkea tämmöistä mukavaa
hauskanpitoa vaikka välillä sit vaikka miekkailu kokeilemaan tai muuta semmoista mieltä virkistävää vaihtelua. Tässä meidän valmentajia, osa heistä teitä tervehtii, heidän kanssa tämä urheilun toiminta täällä päivittäin viikoittain pyörii. Mennään sitten näihin valintaperusteisiin, miten kouluun voi päästä. Ja yleislukion puolella niin todellakin ainoastaan päättötodistuksen lukuaineiden keskiarvo vaikuttaa. Se mikä se on siellä kevään lopussa, niin se on. Eli vaikka jossain kysytään ehkä välitodistuksen keskiarvoa, niin se on se toukokuun lopun kesäkuun alun päättötorkka, mikä sitten paikat ratkaisee. Meillä se oli tosiaan se 9.17. Mä toivon, että se olisi vähän maltillisempi. Älä säikähdä, jos se tuntuu kovalta. Jos hakee, voi päästä. Jos ei voi päästä, näin se vaan menee. Peräti 7 vaihtoehtoahan teillä on käytössä. Ja nyt tässä kohtaa kevättä, niin kannattaa tehdä vielä semmoinen reipas loppukirja. Että kyllä opettajat sen huomaa, että jos se lopussa kirja on hyvä, niin siinä vaiheessa, kun sen päättötodistusnumeron pyöräyttää, niin varmasti sillä asenteella on vaikutusta, kun he miettii, että onko se nyt 8, niin 8 voikin sitten yhtäkkiä tulla 9. No joo, se on. Mä sanoisin, että se on PR-toimintaa teidän itse kunkin eteen, että ei siinä tarvi opettajalle kahvia ruveta tarjoamaan joka päivä. Meillä riittää, kun rehtorille tarjoaa kerran kuukaudessa. No, leikkinä toki. Sitten se urheilulukion puoli, eli 20 pistettä maksimi, niin kuin mä jo tuossa aikaisemmin sanoin. Puolet keskiarvosta, lukuaineiden keskiarvosta siten, että sinne lisätään vielä liikunnan pakollinen numero 9. Jos sulla on 9,9, sulla on 9,9 pistettä kasassa. Jos sulla on 7,1, sulla on 7,1 pistettä kasassa. Siitä puolet. Sitten se toinen puoli, 5+5 pistettä, niin sanottujen urheilupisteiden ja niin sanottujen koulukohtaisten pisteiden avulla. Urheilupisteet antaa kunkin lajin lajiliitto teidän urheilullisen tason ja potentiaalin perusteella. Tässä kohtaa tulee nyt tärkeäksi sitten ne urheilijan lisäkysymykset, jotta niillä lajiliittojen pisteyttäjillä on edellytykset mahdollisimman hyvin tehdä pisteyttä. Katsotaan sitä kohta. Tai 5 pistettä urheilusta, niin sitä saa hyvin harva. Ei välttämättä koko valtakunnasta 15 urheilulukiosta kukaan sitä saa. Sitten tämä koulukohtainen pisteytys on se, minkä se vastaanottava koulu antaa. Meidän tapauksessa sen antaa Pohjois-Aika-yhteiskoulu. Vuokatin urheilulukio, jos lähdet vaikka talvilajien perään sinne, antaa koulukohtaiset pisteet Vuokatin urheilulukio. Jos haet Jyväskylään, antaa Jyväskylän Siltin urheilulukio ne koulukohtaiset pisteet. Jos haet Mäkelärinteeseen, ne koulukohtaiset pisteet antaa Mäkelärinteen lukio. Eli aina se vastaanottava koulu. Eli sen takia eri urheilulukioiden lopullinen kokonaispistemäärä teille ei ole välttämättä ihan sama. Keskiarvon osalta se on just sama ja sitten urheilupisteiden osalta se on just sama. Mutta koulukohtaisissa voi olla eroja. Ja miten tuo koulukohtainen pisteytys sitten menee, niin ylipäätään se menee niin, että ikään kuin noiden urheilupisteiden ja koulukohtaisten pisteiden tarvitsee keskenään keskustella, näin voidaan sanoa, niin ei suinkaan tarvitse olla samat. Mutta jos sä oot hyvä urheilija, niin kyllä sä aika hyvin niitä koulukohtaisiakin pisteitä saat. Eli tällä systeemillä hyviä urheilijoita koitetaan auttaa sisään. Mikä sinne voi erityisesti vaikuttaa? Voi vaikuttaa vaikka koulun lajiohjelma. Koululla on painopistelajit, niin niistä painopistelajeista voi saada ehkä vähän enemmän kuin muista. Mutta kaikista lajeista hyvä urheilija voi saada ihan kohtuulliset hyvät koulukohtaisetkin pisteet. Jotkut muut tekijät voi vaikuttaa. Esimerkiksi jos sä oot ollut loukkaantunut, niin laita se sinne sun lisäkysymyksiin, että on ollut loukkaantunut. Jos sun ennuste urheilijana on hyvä, niin
pisteyttä ja sen mielellään sieltä huomioi ja tietää, että aha, miksi tuona vuonna ei ole tullut tuloksia ja näin poispäin. Eli tämmöisiä. Yksi ero on Pohjois-Akan yhteiskoulu ja Mäkelärinteen lukion välillä tässä pisteytyksessä. Mäkelärinteen lukiossa on myös semmoinen urheilijan liikuntakykyisyystesti, mitä meillä Pohjois-Akassa ei ole. Sen voi halutessaan osaksi tätä koulukohtaista pisteytystä käydä sen testin tekemässä. Se ei suinkaan tarkoita, että märskyy voisi saada jotenkin enemmän kuin PHYK, niitä koulukohtaisia ei. Ne skaalataan siihen samaan 0-5 skaalaan. Eli mitä kovempi keskiarvo sulla on, sitä vähemmän sä tarvitset näitä muita pisteitä. Mitä kovempi urheilija sä oot, niin sitä vähemmän sä tarvit ehkä sitten sieltä keskiarvosta tukea. Eli näin, tää on matemaattinen peli. Hirmuisesti mä en ehkä käyttäisi aikaa, että mä ynnäisin paljon mä nyt niitä pisteitä saan. Opiskelisin hyvin ja treenaisin hyvin ja sitten pinnat tulee sellaisena kuin tulee. Tässä dialla näkyy linkki tuohon pisteytyksen ja ylipäätään haun ohjeistukseen olympiakomitean sivuille. Katsotaan tuolta pikkusen tätä hakua. Eli se ohjaa olympiakomitean huippu-urheilu, urheiluakatemia ohjelma, se ohjaa tämmöiselle haku urheiluoppilaitoksen sivulle, mistä tämä asia on tarkemmin käyty läpi. Eli sieltä kun sä scrollaat, niin sä näet paljon yksityiskohtia lisää täältä. Täältä näet esimerkiksi ne lisäkysymykset, jos mä klikkaan tuosta auki, niin näkyy, että mitä siellä kysytään, minkälaisia asioita, päälaji, sivulaji, mahdollisia maajoukkueille erityksiä, urheilusaavutuksia, valmennusryhmiä, tärkeänä henkilökohtaisen valmentajan yhteystietoja, sen hetken keskiarvoa, se ei toki vaikuta lopulliseen pisteytykseen. Mun vinkki olisi, että sun kannattaisi tulostaa etukäteen tämä kyseinen lomake sieltä pois ja siihen käsin kirjoitella sitten ne omat vastauksesi. Ja sitten kun sä teet sähköisesti opintopolkuun sitä hakua, niin siitä vaan katsot, mitä tuli kirjoittaneeksi ja saat ne samat asiat siirrettyä sinne sähköiseen malliin. Tässä on tämmöisen demon kautta kuvattu, miten se opintopolun haku tehdään. Pyöräytän sen tuosta tämän olympiakomitean mallin käyntiin, niin sä voit näet jo etukäteen, mistä siinä on kysymys. Eli ihan ekaksi siellä kysytään vaan teidän taustatietoja, nimiä ja sitten tulee henkilötietoja ja muita siihen ja sitten klikataan perusopetuksen oppimäärä, sillä te haette ja kysytään koulujakin ja sitten tuossa kohtaa rajaa koulutustyyppiä, niin siinä lähdetään sitten jo vähän valitsemaan. Tässä tapauksessa tämä kyseinen hakija haluaa ensisijaisesti Pohjois-Akan yhteiskoulun urheilun erityiseen koulutustehtävään, valitsee sen hakutoiveeksi. Tämä hakija haluaa toissijaisesti Sotungin urheilulinjalle ja valitsee sen toiseksi. Ammatillisella puolella hyvä vaihtoehto on Perhon liiketalousopisto. Tämä hakija haluaa kolmanneksi sinne. Sitten siellä kysytään, mistä koulusta tulet. Kirjoitat sen sinne. Kysytään sun päälajia. Tämä hakija on jääkiekkoilija. Tulee Jokerit-seurasta. Ja Jääkiekkoliitto on se pisteyttävä lajiliitto. Tässä kysytään, että onko joku sivulaji. Tällä hakijalla on telinen voimistelu. Taitaa olla veskari, kun on noin notkee. Sitten kysytään kolmelta viime vuodelta. Tuossa on kerrottu, mitä sun saavutuksia ja merittejä. Tänne sä voit laittaa, vaikka jos sulla on se loukkaantuminenkin tai haluat jotain muuta oleellista kirjata, kirjaa ne tänne. Kolme viimeistä vuotta. Sitten kuulutko johonkin leiritysryhmiin, seuraleirityksiin, aluepiirileirityksiin, maajoukkueleirityksiin. Ne kannattaa laittaa tänne.
Ja sitten tulee tuossa alla hyvinkin oleellinen kohta. Valmentajan nimi, valmentajan puhelinnumero, valmentajan sähköpostiosoite. Tämä on tärkeää laittaa tonne, jotta pisteyttäjä tarvittaessa saa teistä lisätietoja. Ja tähän laitetaan sen tämän hetken, hakuhetken keskiarvo. Se ei vaikuta loppupisteytykseen, mutta se auttaa kouluja suunnittelemaan sitä tulevaisuutta. Eli tämän tyyppinen kuvio. Sitten sieltä tulee vastaavasti ne hakuvaihtoehdot näihin muihin hakuvaihtoehtoihin, miten ne sitten sieltä täyttelet. Ja tältä sivustolta ylipäätään löytyy sitten tämä pisteytyksen kriteerit ja kaikki nämä kuviot, jos haluat tarkemmin niihin tutustua. Lajiliitto siis pisteyttää, te täytätte nuo lisäkysymykset hyvin ja sitten ne päätyy sille pisteyttäjälle, joka tekee sen urheilupisteytyksen. Ja koulut teki sen koulukohtaisen pisteytyksen. Jokohan me tätä riittävästi on teille avannut. Tuolta niitä löytyy lisää. Hyvä. Kiitos siitä, että olette näin pitkälle jaksanut mua kuunnella. Kuunnellaan tässä vielä kertauksena pari asiaa. Ensinnäkin yhteishakuhan teillä on aikaa tuonne 21.3. asti sitä tehdä. Peräti se 7 vaihtoehtoa. Hae rohkeasti sinne, minä eniten haluat. Jos hakee, voi päästä. Jos ei hae, ei voi päästä. On vanha viidakon sanalasku, näin me ollaan täällä joskus vitsailtu. Pohjois-Akan yhteiskouluun voi hakea vaikka 2 kertaa. Moni on tullut hyvällä keskiarvolla ja sitten päässytkin urheilutoimintaan mukaan. Täytä ne urheilijan lisäkysymykset huolellisesti. Ja muista meille hakiessa täyttää myös sieltä meidän sivulta se meidän oma sähköinen taustatietolomake. Meillä ei ollut sitä ainevalintakorttia erikseen. Täältä löydät lisätietoa sieltä koulun kotisivulta, pyöri siellä. Lukiohakuet.phyk.fi on semmoinen osoite, josta mielellään annetaan lisätietoja ja sieltä löytyy puhelinnumerot meille kaikille ja tutustu myös sinne somen ihmeelliseen maailmaan, sieltä löytyy myös tietoja koulun toiminnasta. Tämä se oli se meidän slogani Hymy huulessa, mutta täysillä on PHYK-pelihenki. Kiitos, että olet jaksanut tämän pitkän tallenteen katsella loppuun asti. Ehkä loppusanoina sanoisin sen, että mä oon jo toistanut ne 7 vaihtoehtoa, hae rohkeasti, meille voi vain 2 kertaa hakea niin urheilupuolelle kuin yleispuolelle. Porukat menee arjessa kovastikin siellä sekaisin, yksi yhteinen hyvähenkinen Pohjois-Akan yhteiskouluhan täällä on kyseessä. Se mitä en oo muistanut sanoa, niin sanon sen totuuden nimessä, etten sano väärin. Joku on joskus kysynyt, onko jotain merkitystä sillä hakujärjestyksellä. Periaatteessa sille ei ole, mutta totuuden nimessä sanon sen kuitenkin, että jos on täysin tasatilanne, silloin se hakujärjestys vaikuttaa. Meillä esimerkiksi yleisinnän puolella, kun oli se 9-17 viime vuonna, niin siinä oli hakijoita, jotka pääsivät sisään, mutta oli todella paljon hakijoita, joilla oli just se 9-17, mutta eivät päässeet, koska se ei ollutkaan ensisijainen hakuvaihtoehto se Pohjois-Akan yhteiskoulu. Eli tasatilanteessa sillä on merkitystä. Mitäköhän vielä loppusanoiksi? Kiitos, että olet jaksanut kahlata tallenteen tänne asti. Jos sä oot kiinnostunut meidän koulusta, niin hae rohkeasti. Väittäisin, että Pety, kyllä täällä on hyvä henkinen koulu odottaa. Että mä itsekin aikanaan ajattelin, että vuodeksi tänne tulisin ja nyt on pitkästi yli 30 vuotta mennyt. Että joku tässä koulussa on vedonnut puoleensa. Opettajat viihtyy hyvin keskenään ja ehkä sitten tarttuu tuonne oppilaisiinkin ja väittäisin, että se hyvä yhteishenki, Hymy huulessa, mutta täysillä PHYK:n pelihenki, niin se pitää kutinsa. 21.3. yhteishaku päättyy. Mä kiitän teitä kaikkia seurasta. Scrollaile tuolta ees taas, jos haluat kerrata jotakin ja ota muutenkin yhteyksiä tänne päin, jos siltä tuntuu. Toivotan teille kaikille onnea yhteishakuun. Hyvin kaikille lopulta käy. Hei hei!